Nyt me olla Pahtavaara korkeama huipu kivikon reunassa. Siellä näkyy loka taustalla. Mikäs huippu toi tuolla? Ei, siellä voi nattane näkyä. Joo. Me mennään ton. Tästä kierretä kivikosta tarvitsisi päästä läpi tuohon toisella varalla ja sieltä ilmeisesti näkyy natta. Joo, se äsken oli pilves ja nyt näkyy. Se on tuossa ihan 10 kilsan päässä. Ihan mahdoton mennä. En mä pääs lainkaan. Lea menee siitä. Me tultiin. Ei ole ihme, vaikka ei täällä ole turisteja. Ei ikään kukaan päässyt. Ei täällä ole poroja eikä kukka mikään. Mä rupean näitä kiveen suojella. Kiveen suojelija. Siellä on Lokajärvi. Vaikka mihin päin katsois, niin ja me ollaan tuossa tultu jo pitkä matka tämmöistä pahaa. Ei takaska voi mennä. Ei siinä ole kuin 100 metriä reilu, mutta se on. Lea mennä aika vauhti kyllä. Mä olen tullut jo hiukan kompoksi. Toivottavasti ei kaaru. Tässä mä olen niin kuin motis. Tuossa on tuommoista kamala kivi syrjälles. Siellä on vähän laatasia. Lea on jo pian yli. Mä olen vasta alusta sitä puolivälissä. Tämmönen tämä on. Päiväretki. Kivien suojelija. Sieltä minäkin tuli. Lea tuli edellä ja mä perässä. Aika haastava voisi sanoa, kun ei kaattu saanut. Se on vielä enempi tuolla ylä, kun tästä näkyykin. Kyllä se joku parisata metriä tota. Aika pahaa. Kun ei ole kiirettä. Tuossa on tänne kanjoniin. Me väistettiin sitä hiukan tästä päästä. Tässä on enää tänne 10 metriä. Tuolempan olisi ollut enemmän. Kyllä täällä hiukan pääsee väistämään. Mutta tuossakin on haastava ja liukka kivei. Nyt mennään sitten toiselle. Sen takana on kivikko ja sitä katsomaan. Olisi jo melkein huipulla, maistaa siitä. Nämä on niinku tarjottimella. Nämä on ihan rinnan korkeudella. Kun kaupan hyllys täällä. Puolukko jo. Ja kypsi jo. Oh, siinä on iso joukko. 4 alalta. Mutta on haastava. Haastava tämä viimeinen nousu. Ei helpolta näitä, mutta kyllä mennä täytyy, kun tähän saakka on tultu. Puolukon syö, niin kyllä menee. Joka kaukas. No, ne on. Nyt ollaan Pahtavaaralla. Siinä on loka ja taustalla kauempana pyhä nattane. Vaan on vähän pilvessä huippu. Meillä on tämmönen alkupala kokeilu. Tää on kyllä kokeiltu jo kotoa. Tää on super hyvä poro sutsi. Eli siellä on väkevä juusto sisällä ja poro paistia ympäri. Se on alkupala. Siinä aloitetaan. Mielestäni se läpi. Tähän tuulemalla täällä ihan huipulla ja Lokajärvi on tässä ympäri. Super vaikea tänne tulla. Tultiin kuitenkin. Nattainen olisi nähnyt, kun olisi, että se on pilvessä. Se on joku. On tästä vajaa 10 kilsaa pohjoiseen.
sääruoaks röttänä. Sitten tulee kananmukulla aina tämmönen sareasu ja tulliasuoja ja kuvauskoju ja yhdistellä. Siellä on loka ja Suomen lippu, olla Pahtavaara huipulla, ruoka-aika, kääntele siellä, joo, siihen kuuluu aisit yksi kananmuna ja nakkeja ja peruna ja sitten siellä on vähän rehuja, leikakoja, me ollaan täällä. Siinä on Nattasen seljän takana, 10 kilsen päässä. Röttönä, tuuleja ja kameraheiluja. Mut kyllä hyvä on, se on pääasia. Ja paikka ei ole. En muista väkki erikoisempaa paikkaa kuin tämä. Tulo on hyvin vaikea. Mut nyt ei tule syömään, ettei jäädä. Nyt tuli syötyä ja lähdetään poispäin. Siinä oli meidän suojana tämmöinen kataja. Tässä on kivikko ja pohjoistuuli aika vahva. Nattane, sieltä hiukan näkyy nyt. Joo, siinä näkyy. Sen piti olla taustan, mutta ei se ole. Se on pilvessä. Ja siitä on joku 10 kilsa pohjoissa. Ollaan Pahtavaaran päällä. Ilmeisesti nyt mä olen oppinut, mitä Pahtavaara tarkoittaa. Täällä päin se on helvetin paha kivikko. Siellä on Sompiojärvi. Ja Sompion kylä sieltä takana. Siellä on hieno ruska, mutta nuo hiukan viileet ja tuulist. Se on Lokajärvi. Mun tarvitsisi päästä täältä alas. Lea jo noin kaukana. Siinä on taidetta täällä ylhäältä. Kelotaide. Aika erikoinen. Tässä on nyt vähempi kivei, jos päästäisiin tämmöistä menemään tuosta. Joo, tämmöinen tietysti, kun se on niin liukas. Joo. Liukaskaan, kun on sammalta. Joo, nyt tultiin pahimman kivikon ohi jo alaspäin. Täällä joko vähän kivejä ja keloja. Kyllä täälläkin voi kaattua, mutta ei se ole niin vaarallista. Tässä aise. Mihin päin kurva ja missä on parempa ja semmoista kattomista. Oho. Tuolla ylhäällä ei saa päästä kyllä vauhtiin lainkaan. Sen täytyisi joka askelle miettiä etukäteen tosta, tosta ja toho muutama. Ja sitten katseltaas. Tää on ihan jo leikintekko. Täällä on. Siellä sitä, sieltä me tultiin. Oi voi sinne. Ei ole turisteja varmaan kovinpa. Ei montaa näkyy. En mä uske, että siellä on ikään kukaan käynyt. Ei siinä voi sääli, että ketään turisti. No jalat pää halki. Tätä se on kypäräpakko. Me tultiin siellä, ei nuoremmat tietysti. Ei nuoremmilla mitään ongelmia, mutta se oli aika haasteellinen päiväreisu. Siellä meni 2 tuntia semmoista. Jos olisi ollut hyvää, niin mä olisi 2 tuntia pikemmin menty. Mut kun ei meillä ole kiire ehtoiseksi päästä Paljakalle. Se on tavoite. Tästä tulee kyllä kilometriä enemmän kuin aina kurva ja hakee parempi koloi. Ruskaa täällä on parhaimmillaan.
Olisi hieno, nyt sitten jälkeen joku voisi neuvot, että mistä olisi päässyt nätemmin kuin me. Ja olisi hieno, kun joskus joku toinen, joku kävisi ja kertoisi omiin sanoin, mitä on nähnyt. Nyt ei ollut ilma ihan, ei nähty nattasi niin kuin piti ne. Se piti olla taustalla nattaset, mutta ne oli pilvessä. Mutta onneksi ei saraa koko aikana, jos satanut vielä ainakaan. Ja nyt pitäisi sitten jo kauneppa ja tyyneppä. Nyt maanantai-iltapäivä keskiviikko päästäisi Inarille soutelemaan ennakkotietojen mukaan. Aina paranee mitä olemaks tulla. Joo, siinä on kuusekin vielä. Marruska on ihan huippu. Puolukamme syötti jo ennen. Röttenän kanssa ei saattu, mutta syötti etukäteen paljon. Siellä näkyy järvi vielä. Meillä on joku 1,5 kilsaa tästä ennen autolla. Auto jäi siinä vähän tie poikki. Taas on taidetta, kelotaidetta. Kelotaidetta. Vielä on vähän kivikko joka puolella. Me jatketaan matkaa. Vaikka ei tule kuvaamisesta ja liikkumisesta mitään yhtä aikaa. Tietauko. Siinä on jo koivusta lehden varissu. Meillä on tuo tietauko. Ja tuo ilmalämpäs, kun päästiin alas. Ja kive lopussa mä suojelin niitä niin paljon. Tästä reissusta piti olla sinne 2-3 kilsa lenkki. Mutta sitten kun tie oli poikki, niin sitten tuli heti lisää kilometrejä. Ja aika pikainen reissu piti olla. Ja nyt me ollaan oltu sitten, tulee pian jo 5 tuntia. Ja vielä on ainakin kilometri. Ihan kun löydetään. Kello on 23. Joo, 3. Pian tulee 5 tuntia olla oltu. Se oli hiukan paha, ei, mutta onneksi ei tullut mitään haaveria, että se tuo vahinko. Mutta onpa käyty, mutta ei siellä. Ainakin sauvan kannattaa ottaa, se on hyvä. Mulla on jalusta sauvana. Tässä me ollaan täällä ei juuri paljon, ihan vaan ei mitään erikoista, tämmöistä normaalia. Semmoinen, tästä tuli pitkä päiväreissu kuitenkin. Mielenkiintoinen, ei ole ikään käyty ja ei mä uske, että siellä on, ei mitään ruuhkaa ole. Että se on nämä riastovara ja Riskaskama ja Suksivaara, ne on kaikki käyty tässä lähellä. Ja tämä on ilmeisesti nyt sit viimeinen käymätön vaara. Ja se on kyllä pahin. Ei siinä kyllä mennyt polku eikä kukka ikä. Varmaan meidän ei ollut ennen eikä jälkeen mennyt. Mutta kyllä se elämys, se olisi hiukan parempi, jos se ei olisi nyt on satanet samalla liukalla. Sen tähden joudus varomaan paljon enempi. Kuivalkkelille ei olisi ollut tossujalas parempi. Nyt tämä raportti päättyy tähän. Joo, nyt on 5,5 tunnin reissu. Piti olla sinne 2,5 tuntia. Tämän tähden tuli 2 kilometriä ylimääräistä, kun ei siitä pääsi autolla.
mönkiä siitä on mennyt, mutta se tökkä tuohon ei mennyt millään. Meidän auto tuossa 100 metriä pitäisi olla. Niin tämä reissu oli tämmöinen tulopäiväreissu täällä matkan varrella. Nyt tulee kiireet kerjätä vielä ennen pimiä Paljakalla. Kyllä siellä Toyota odottaa. Ei ollut ovekka lukossa. Tässä tämä hyvä rumpu on, mutta tuolla on niin alava, että se on mennyt tulva-aikaan sieltä. Tai rumpu on ollut jääs jollain tapaa. Tämmöinen tapaus täällä. Se on aika, voi varautua kaikki. Meillä on vielä täältä lähes 10 kilsaa oikein huono tiet maantiellä. Tämmöinen tänä maanantai 19. syyskuuta. Sieltä Toyota odottaa kiltistä.